Moi ja tervetuloa uuden pakettiavauksen pariin. Eli taas mennään. Mulla on seuraavan päivän aika paljon pakettiavaukset. Jos sua kiinnostaa nämä pakettien avaukset, niin muistatelta se kanava tosta alta ja pistää myöskin ilmoitukset päälle sitä kelloa klikkaamalla ja droppaa tykkäys. Tätä se 600 tykkäyksiä vaikkapa tähän videoon. Eli tosissaankin edelleenkin on tää promo päällä. Siellä on paketteja puoleen hintaan. Mä en oo ite nähnyt storessa vielä kertaa 150 tai Ultimate Packeja niinku puoleen hintaan. Tai siis ne on vähän eri systeemi siinä, niin kun sä saat toisen sellaisen niin kun tavallaan kaupan päällä, kun näitä on suoraan coinsella puoleen hintaan. Mutta ne on ilmeisesti tullut tähän mennessä vaan Lightning Roundilla. Mä koen tätä sunnuntaina. Ja mä toivon, että huomenna maanantaina tulee vielä ennen kuin tää promo päättyy niitä silleen, kun yleensä jää droppaa niin viimeisenä päivinä esim. 100 K-packeja ja Ultimate Packeja niin silleen ihan pysyvästi storeen niin jokaiselle vaikkapa viisi avattavaksi tai mitä se luku on ollutkaan. Niin mä koitaisin luovata vielä niitä, mutta tänään mä avaan taas näitä coinsseilla puoleen hintaan. Mä vaikka Premium Code Players ainakin nää 10 kappaletta. Ne on yhteensä 125 tonnia, siis nyt kun ne on puoleen hintaan. Miksi just näitä? Ne ei ole mikään mun suosikkipaketti, mutta A, se on hieno homma, että ne on puoleen hintaan, mutta myöskin B, mä tuun sen jälkeen, en välttämättä tässä videossa, mutta viimeistäänkin mun seuraavassa pakettavauksessa tekemään noita 81 plussia, ja mä huomasin, että mulla ei ole klubissa kovinkaan paljon noita pelaajia, mitä mä käyttäisin näihin, että mä oon myynyt ison osan, tai ne ei ole 81 plussia, periaatteessa ne on nimeltään nämä Improved Code Upgrade, mutta näitä mä tuun kuitenkin tekemään sopivan määrän. Ja mä sanon, että Premium Code Playerissa toivottavasti, tai saan ainakin niinku niihin rakennusmateriaalia. Toivottavasti jotain niinku oikeasti loistavia nosteja, mutta vähintäänkin siihen käyttöön ne menee oikein hyvin. Ja kun mä oon avannut nää 10, riippuen mun pakettituurissa, mä vastaan vaan niinku mielenmukavia Reo Electrum Playersia tai Megapackeja tai tälleen tässä videossa. Nimenomaan Coinsella tällä kertaa, kun on kerran puolen hinta, niin siitä täytyy niinku nyt nauttia. Nauttia, että pointsia mä ainakaan näihin käytä, mutta jos niitä Ultimate Packeja tai 100 K-paketteja tulee, niin mä ostan silloin vielä pointsia. Jos huomenna tulee 100 K-paketteja tai Ultimate Packeja silleen, että niinku saa toisen kaupan päälle, mä lupaan ostaa pointsia ja avata niitä muutamat ainakin. Ja katsoa, että saataisiko niistä vielä vähän parempaa. Mutta tänään mennään näillä. Mä en niistä Lightning Roundista oikein tykkää, koska siinä on se kauhean hoppu avata niitä. Ja sit yleisesti mä just en oo silloin konsolilla vaikkapa kun ne tulee ja silleen. Mä tykkään enemmän silleen, että ne on niinku täällä vakituisesti storessa. Ja yleensä nimenomaan viimeisenä päivänä EA julkaisi niitä vakituisesti storeen, kun niinku Lightning Roundista ei ottanut ekaan ne rahat irti silleen niinku niiltä ulkomaista tubettajilta esimerkiksi, jotka käyttää niinku tuhansia euroja tähän peliin kuukaudessa. Ja sitten myöhemmin ne julkaisee sitten vielä pysyvästikin. Mut ei siinä, ollaan aika paljon selitelty tähän alkuun, joten lähetään hommia. Avataan ensimmäinen Premium Code Playersi. 12,500 coinsia. Niin ja by the way, ekasta tehty tauluja. En mä odot, näistä nyt ei läheskään jokaisesti tule muutenkaan tauluja. Mutta niin, jos mä saan jotain valioliikapelaa, millä olisi kohtuu korkea rating, ne kannattaa myydä nyt heti. Koska mä kuvan tätä sunnuntain kelloon 18.17. Sinne tuli tota noin niin tollanen Lightning SBC, mistä saa 50K paketin, missä vaaditaan 82 rated tiimiä. Ja siihen tarvitsee valioliiga pelaajia, niin tosi moni myy silleen, niin kuin sen 82-81 myy niin kuin useamman tonnin. Tossa paketissa jossa se, mitkä myys kuitenkaan sen takia, mutta jos tulee jotain vähänkin silleen, niin kuin tiettekö, arvokkaa, tai mikä voisi myydä, mä myyn ne tässä livenä heti pois. Mä tein jo itselläni sen, että mulla on siellä 50 kompakki siitä tallessa. Mun mielestä kaikki Lightning SPCt ei ole kovinkaan vörttä, mä en niitä kaikkia tehnyt, mutta nämä kaikki, mistä on tullut vaikka 50 kompakki tai vähän isompaa ja tälleen, niin mä oon kyllä tehnyt. Ja, mutta siis niin kuin jotkut on ollut vähän silleen, kato tokasta taulut, niin tota noin, ne jotkut on ollut silleen vähän silleen surkeita mun mielestä niin kuin hintalaatusuhteeltaan. Totta kai se on Icardi, aina kun se on Argentina Striker, se on joka päivä Icardi. Tokasta paketista, no okei, okay. ei se olisi voinut olla muuta kuin Higuain oikeastaan. Higuain tai Icardi, koska Aguero on Team of the Weekissä. Ja Dybala on Cam ja Messi on RV tietysti. No ei silti niin huono, tokasta Icardi, koska ne on kuitenkin puoleihin, mä saan tästä paljon esim. Niin non-replaya just käytettäväksi niihin SBC:ihin. Niin joku tämmönen Icardikin, mikä on nyt noin 4,5 tonnia, se on ihan ok lappu jopa tällaisesta. Ja vaikka eka ajattelin että ei toi mitään spessua, ei se mitään älyttömän spessua olekaan, mutta niinku, jotta näistä tekisi voittoa, riittää, että päkkäisi jotain. Muutamat Icardit, muutama vähän kalliimpi vielä. No sitä saa vaan toivoa, sitä saa varmaan vaan toivoa. Joka tapauksessa kolmas Premium Code Players paketti lähtee tästä näin. Olisiko back-to-back taulut? No ei, no ei, no ei, no ei. Että sieltä tulee taas tuollaista kuikelia pakettia, mikä meinaa, siellä ei voi olla tauluja. Näitä mä haluaisin niinku valioliikasta, tällaisia 82 Mutino ja Raul Albiol. Mä haluan tällaisia valioliikapelaajia nyt, kun mä just selitin, että ne myy tällä hetkellä. Ne myy tällä hetkellä vielä hetken aikaa, vajaa 2 tuntia. Niin
miksi mä saan niinku muista liikoista niitä, en mä niillä muilla niin paljon tee. Mä tein kyllä varmaan taas tuonne Team of the Week-packia varastoon. Tää Team of the Week ei oo mikään älyttömän hyvä avata Team of the Week-packeja. Et joo, siellä on ihan huikeita kaksi kaveria, Aguero ja Ronaldo. Mut se on tosi paljon sellaista niinku low-rated informeja, mitä myöskin todennäköisesti packkää. Se on siinä, että onko se niinku fiksua avata niitä tässä Team of the Weeks vai säästää myöhemmälle. Mutta joka tapauksessa paketti numero 4 ja 3:sta tullut jo. 3 oli jo ilman tauluja. Okei. Ei nää kyllä hirveästi mitään anna. Sieltä tulee Torres. Torres Porton kaveri. Ei vielä mitään muuta kuin Icardi 4:stä. Nää on kuitenkin maksanut mulle 50 tonnia. 50 tonnia Icardista ja kasasta non-reo-pelaajia. Tähän mennessä ei ollut vielä vörttiä. Mut edelleenkin. Se on se yksi pelaaja, mitä me tarvitaan tällaisesta. Ja se tekee tästä vörttiä. Se on yksi varsin hyvä pelaaja. Mut ei näitä. Ei todellakaan. Mä en halua IE jatkuvasti ei-taulupaketteja. Niinku, jotenkin, on tylsiä tällaiset. Niinku, näiden pakettien pitäisi kyllä sisällön puolesta olla aina 12,5 kompäkkejä. Et näistä niinku päkkää kyllä semi harvoin mitään. Me ollaan avattu jo puolet. Ja yksi Icardi, aka Discardi, tullut tulokseksi. Nyt taulut, kyllä! Let's go! Toiset taulut, edelleen ihan normi kultapelaajaa. Mä en oo vieläpä käynyt vissiin C-koko. Pjanic! Okei, Miralem Pjanic on ihan decent. 85 overall äijä kuitenkin Juventuksesta. 12,5 kotitalaisesta jopa. Mä teen nimenomaan tästä paketista vissiin voitto. Eikö nää 85 myy niinku reitingistäkin joku 10 tonnia taitaa olla, jos en ihan väärässä ole. Kuitenkin ihan varmaan tässä on joku 1-2 non-re-pelaajaa, jotka myy. Esim. Mä väittäisin, että tää saattaa myydä tonnia. Ei, joo, tonni 100 pit, niin mä ajattelinkin. Tää on yleensä non-repelaaja, mikä myy kohtuu paljon. Niin just tästä paketista mä tekisin voitto. Oikeastaan mä listaankin ton tolleen. Turha totaan käyttää mihinkä sellaiseen SBC:n sille niinku normi non-repelaajana. Ja mä katon kans noi Bundesliga, että kun se on Bundesliga-liiga, tai monistahan on liiga SBC, mut en mä tiedä. Pitää katsoa myös, jos me pakataan Spanskeja Bundesliigasta, ne myy kans tosi paljon. Teekö tää Pjanic oo sen kymmenisen tonnia? Joo, 10k pittiä. 10,5, 11k. Eli tää paketti oli ihan decent. Katsotaan kans tää Sampdorian strikeri. Et ei tää niinku hirveesti vaadi, että tekee yhdestä tästä paketista voittoa, kun on puoleen hintaan niinku tostakin. Yksi Pjanic, se on heti voittoa. Mut missä nimessä mä en oo niinku, kun laskee nää kaikki paketit mukaan, niin mä en oo missään nimessä voitolla. Kaukana siitä. Mut niinku mä puhuin, mä saan ainakin sitä niinku rakennusmateriaali 8, tai noihin upgrade-päkkeihin, mitkä on untradeable, ja yleensä untradeable-päkeissä mulla on myöskin hyvä tuuri. Mutta vielä kuitenkin 4 premium code playersia jäljellä. Back-to-back taulut nyt ei. Kyllä sä pystyt sen, jos sä haluat vaan. No, sä et näköjään halua. Sä et vaan näköjään halua. 2 taulua tähän mennessä. Saadaanko 3. vielä? Mitä veikkaatte? Heittäkää kommenttia. Siis kun mä pyysin sellaista valioliigan ihan ok-kaveria, ja mä en saanut yhtään. Miksi mun piti mainita siitäkin etukäteen? Koska sit tuntuu niinku, normaalisti haluaisit joka toinen paketti yli joku 82 valioliiga. No ei nyt ihan joka toinen, mutta kuitenkin silleen niinku, ei pitäisi olla mitenkään kovinkaan harvinaista. Mut nyt, ellei mä ihan sokea ollut, niin mä en sano yhtään sellaista, mikä voisi myydä sen SBC:n takia. Koska siis ei mikään tahansa valioliiga pelaa myy, koska 82 overall vaatii vähän sitä reitingiä. Näistä kyllä taulujen saaminen ei ole mitään hirveä. Ei ole mitään hirveä helppoa ainakaan mulle ollut. Täältä tulee Chesney. 82. Lähellä tauluja, mutta ei kuitenkaan. No Heaton, no ei taida 80 kuitenkaan myydä, joo ei. Se ei ole noussut sen SBC:nkään takia. Katsotaan Calcio AHP, jos tästä saisi vähän pätäkkää ja näköjään jotain. Pikkuhiluja saa, mutta pakko ottaa kaikki hilut kyllä. No 700 coinsia oli tossa. Otetaan 600 coinsia talteen, koska todellakaan mä en näistä liikaa coinsia tähän mennessä ole saanut. Niin kyllä mä haluan, kun avaan coinsilla päkkejä, niin myöskin minimoida mun tappiot. Tähän mennessä on ollut niinku siitä kyse, että mä minimoin mun tappiot, enkä niinkään tee voittoa. Mutta ehkä joku kaunis päivä sieltä tulee jotain huikeitakin. Toka vika tällainen paketti ja taulut. Kolmannet taulut. Let's go. Mitä siellä on? Joku korkeretet äijä. Espanja. Ramos. Se on Ramos! Se on Ramos! Sergio Ramos! 90 overall. Let's go! Se on voittoa. Se on voittoa näistä. Koska 125 tonnia maksaa noi kaikki. Ramos on... Mitä se on? Mä en oo varma edes, mitä se on tällä hetkellä. Mutta Yes! Sergio Ramos. Ehkä tää on merkki siitä, että mä saan kohta myöskin Toti Ramosin draftiin, koska te, jotka tiedätte, mä en oo sitä vielä kertaakaan draftiin. Se on niinku mulla ollut semmonen ihan katastrofi. Let's go, Sergio Ramos! Real Madridin kuinkas muutenkaan walkoutti. Ekaa kertaa tänä vuonna Ramos-paketista. Yksi Realin parhaista pelaajista.
Ja sieltä tulee myöskin Herrera samasta. Tää on just sitä kamaa, mikä myy. Tosi Herrera ei on sen SBCn takia noussut, mutta niin kuin näette, se on 6-7 tonnia. Nice, nice, nice. Kaksi loistavaa espanjalaista samasta paketista. Ramos totta kai 100 kertaa parempi, vaikka 100 kertaa kalliimpi olekaan, mutta kyllä. Paljon tää myy. Se on ollut aikaisemmin yli 200 k. En tiedä onko enää, koska nyt hinnat on crashaneet tietysti, kun niinku paketti on ollut puoleen hintaa. Ei ihan 200 k, mutta 171 k on tässä bid. Okei. Okay. Mä oon nyt tehnyt tää Ramosin ansiosta ainakin omat takaisin. Mun näistä kaikista ääni crashailee. Mutta tota no, niin mä oon tehnyt nyt niinku... ainakin saanut omat takaisin näistä mun kaikista puoleen hintaa avaamista paketeistani. Ja sekös passaa, koska tästä menee selkeästi voitolle. Ramosia, Pjanicia, näitä non-re-pelaajia, mitkä ynnä, tai tulee, tai silleen, kun laskee kaikki yhteen, tulee kuitenkin semistiraha. Tästä mä jäin yli 100k voitolle näistä 10 paketista, ja viimeksi mä jäin sen 50k. Eli mä oon tehnyt voittoa toistaiseksi näistä puolen hintaan paketeista, koska mä jäin vielä niistä re-megapaketista eilen 50k tappiolle. Pakko avata lisää, eli joo, Ramosin mä myyn, koska multa löytyy se jo. Yes, sieltä tuli toka vika ja oikeesti, onks muuten, joo, Ramos taitaa olla korkeinrated kaveri, mikä mä oon päkänyt tänä vuonna. Mun paras nosto arvon puolesta on versio Overmarsista, mut sen Primekin on vaan, mut eikö se oo 90 kuitenkin, et sekin ois vaan jaetulla, mutta siis se oli eka versio Overmarsista, baby-versio. Sit mä oon päkännyt Heung-Minsonin Tiffejä, Dybalaa, en mä oo mitään 90 päkännyt. Nice. No ei, mä menin pointseilla. Sori. Mä haluaisin avata puoleen hintaan, kun näistä tekee voittoa. Mä olin jo niinku liian innoissa, niin mä menin pointseilla vahingossa viimeiseen. En mä halua avata pointseilla mitään Schmelzeria, kun mä sais puoleen hintaan pointseilla tota. No joka tapauksessa tehty mikä tehty. Eipä tätä vielä missään nimessä tätä tähän. Mä ehkä julkaisen jo tänään. Myisköhän tää laituri vielä, tää HP-kaveri. Katsotaan, ei hirveästi. Listoille vaan sitten se on duplikeetti. Niin mä teen, tai julkaisen ehkä tän kuvan kautta julkaisen myöskin, ehkä tänä vielä videon niistä, mikä ne on, upgraded, gold upgrade paketeista. Mutta ei tehdä tänään niitä vielä, vaan tai tsekataan nää Reo-Electrum ja Megapackit vielä. Mä näitä kaikki avaa kyllä varmaan, mutta mites mä näitä avattais nytte? Tai jos mä päkkään toisen Ramosin, se toki kattaa paljon lisää paketteja. Kumpia on fiksumpi, Megapäkkejä vai Reo-Electrumeja? Megapäkeistä mä oon päkännyt mun parhaimman nostoni draft-palkiosta Megapäkistä, se Overmars nimenomaan, mutta taas sieltä tuli usein ei-tauluja. Reo-Electrumit kuulostaa ihan ok diililtä, 12 Reo-pelaajaa, puolet kultaisia, puolet hopeita ja 15k coinsseja. Onko tää vörttiä? 6 kultaista Reo-pelaajaa, ne myy ehkä keskimäärin tonni, okei. Okay. Musta tuntuu, että avataan molempia yksi nyt, ja sen jälkeen katsotaan, kummasta tulee parempi nosto, okei? Okay? Ja sit mä päätän, että kumpi mä vaan vielä muutamat lisää. En mä ehkä hirveästi näihin käytä vielä, koska mä haluan päättää tätä pakettia, onko se niinku, että mä jäin voitolle. Että mä jäin voitolle coinsillisesti, se olisi niinku siisti fiilis. Että mä haluan päättää tän silleen, ja tästä ei tuu tauluja, okei. Okay. Eli Megapackin ei tarvitse olla hirveenkään hyvä, että se voittaisi tämän mikä toi Reo Electrum Playersi vai? Yleisestikään mä en oo kovinkaan näitten Electrum Players-päkkejä niinku iso kannattaja. Joo, ihan roskaa. Onks mitään, mikä vois myydä? Ehkä tää Bundesliga-kaveri. Mun transferista alkaa olla... Ei tääkään myy oikein. Okei. Okay. Tää oli kyllä ihan roskaa. Tää oli kyllä... Tuli vähän skämmätty olo melkeinpä tästä paketista. No, noi kaverit listoilla ja sit otetaan yksi megapäkki tosta puoleen. Tai siinä tulee paljon itemejä, 30 itemiä. Ja vähintään, siis niin, 30 itemiä 18 on reo, vähintään 26 on kultaista. Reo-megapäkeistä on hirveästi tuuria. Onko sitten ihan normi-megapäkeistä kenties parempaa? Tästä lähtee. Taulut. Ei! Ei edes tauluja. Ei. No joo, en mä voi hirveästi valittaa Ramosin jälkeen, mutta hei. Vaikka ne onkin puolehintaan, mä haluan silti tauluja. Mä olis kyllä odottanut niinku premium code playersista, mistä ei muista mun kokemuksen perusteella tuli yleisesti kovinkaan hyviä pelaajia. Sieltä tulisi niinku taulupelaaja. Mut musta tuntuu, että nämä megapäkit on silti vörtimpiä kuin noi Reo-Electrumit, koska näistä tulee niin paljon itemejä, että näistä on hyvin vaikea jäädä niinku paljon tappiolle. Et tässäkin monta pelaajaa mä sain, 4, 5, 6, 7, 8, ja täällä on sitten duplicateissa vielä 90, 11. Niinku, että 11 pelaajaa, squad fitnessejä, kontrakteja,
Ja tästä kaikesta 17,5K. Joo, mä jäin tosta paketista ihan salatisti tappiolle, mutta niinku ylipäätänsä. Tuntuu, että noista ei voi jäädä hirveästi tappiolle. Mutta toi Electrumi, tuli vähän kusetettu olo siitä. 12 pelaajat, jotka oli aika roskaa. Ja mä vaan vielä ainakin, mä vaan 1 tai 2 megapäkkiä tähän. Jos niistä ei tuu mitään, niin... Niin, päätään tää pakettava tähän ja tehdään sitten lisää myöhemmin. Koska mun listakin on sen verran täynnä, että kohta pitää päätellä senkin takia. Noni, tokasta taulut. Tää on ihan normi kultapelaaja. Joo. Role on Team of the Weekissä. Se on Rui Patricio. Mut ihan vaan vaikka taulujen kunniaksi avataan vielä yksi megapäkki. Ross Barkley on muuten sellainen kaveri, joka myi vähän enemmän. Eli siitä mä otan rahat pois. Se oli joku 3-4 tonnit. Tätä mä tarkoitin. Tällaisia pelaajia. Mä sanon myöskin sitä Premium Code Playersista. Mä sain Ramosin, se on totta kai aina paljon parempi. Mä tsekkaan ton Barkleyn hinnan sitten tämän videon jälkeen. Mä sitten sen vaan listoille. Siis niin näistä tulee paljon pelaajia. Näistä on vaikea tehdä paljon tappioa. Joo, mä tiedän, sekä ei ole positiivista tähän niinku tappioon, mutta niinku tiettekö tuo Ramosin ansiosta, mä voin vähän niinku pistääkin rahaa näihin megapäkkeihin ja tälleen niinku haisemaan. Se Ramos kattaa aika paljon. Ja tästä lähtee ehkä tämän pakettavauksen viimeinen megapäkki, ylipäätään se paketti. Onko taulut? Kyllä, saadaan sentään back-to-back taulut näistä, mutta ei mitään spessukorttia vielä tähän pakettavaukseen. Belgia! Nainkolan! Rata Nainkolan! Päätetäänkö me tää Nainkolan, niin mitä tää tuuri on? Rata Nainkolan! Mun viime vuoden legendaarisin paketti, Team of the Season Nainkolan. Ei sitä tässä samassa muodossaan comebackia, tulee normi Nainkolan. Se on eka tai vuoden eka Nainkolan paketista. Jos Nainkolan saa totsi, mä lupaan päkätä senkin. Mä oon päkännyt jo 2 vuotena sen. Mut mitä tää on? Rata Nainkolan, let's go. Sekin on melkein 100K. Ei me tähän voida vielä päättää. Vitsit, toi lista on kyllä niin pirun täynnä. Tehä hei tästä mun paras tämän vuoden FIFA-pakettiavaus. Tehä just se. Gameiro tulee sieltä vielä, kelpaa tommonen niinku 83 chillisti, koska jokainen sanoo lisää profittia, vaan profitin päälle. Voi vitsit, let's go, kiitos EA. Mä tietoin, Nainkolan reaktio ei ollut ehkä hirveen erikoinen, en mä rupee feikkaamaan, jos ei sitä tuu, niin sitä ei tuu sitä ältä. Miksi tuolla oli paljon soneja, mä astin niitä aikaisemmin, sit niitä hinta nousi ton SBCn takia, sen mistä saa 50 comebackin, ja nyt mä sitten myin ne hyvään profittiin. Megapäkeillä jatketaan, otetaan vielä parit ainakin. Katsotaan, tuleeko vielä jotain. Mä haluan edelleenkin päättää tämän profitilla. Okei, ei tauluja. Se ei lupaa hyvää. Se on vähän merkki sitä, että niinku lopeta kohta. Lopeta vielä, kun oot voitolla. Muistakaa se. Lopettakaa, kun te ootte voitolla. Super Mario Balotelli tulee täältä. Ja tota noin niin. Henderson, se myy kans. Se on sellainen valioliikaaja, joka myy. Joten siitä massit pois. Kiitos. Mulla on muuten... Mä niinku tämän promon jälkeen vasta... Huomenna on maanantai, teille tänään on maanantai, kun mä julkaisen tämän videon, mutta mulle huomenna on maanantai vasta. Niin kun tää promo päättyy, mukavasti muuten pikku coinsiboostaja, niin tota noin, niin sen jälkeen mulla alkaa semmonen kunnon niinku myyntiprojekti. Mulla on squad fitness ja klubi täynnä, mulla on kaiken näköistä settiä klubi täynnä vaan, kun mä oon niinku laittanut klubiin. Jos on nyt back to back ei taulut, mä päätän tähän sitten. Koska mä sanoin, että mä haluan lopettaa voitolla, jos on taulut, mä avaan vielä ehkä lisää ton Nainkolanin kunniaksi, mutta jos nää ei oo tauluja. Sitten meidän täytyy ehkä lopettaa, joo. Tää oli nyt merkki siitä, että pitää lopettaa tähän, palata vähän myöhemmin, ottaa taas ne hyvät nostot talteen, mutta tota noin, niin kiitos hei tästä. Kiitos, että tsiikasit tämän videon, mä jäin tästä voitolle, kiitos parin loistavan nosto, myydän myöskin toi Wilson, sekin myy vähän ekstraa, ja tota noin, niin paketteja tuli avattu, jatketaan niin kuin uusilla paketeilla taas huomenna. Tai ehkä jo tänään, siis tänään tulee toinenkin pakettiavaus. Mä oon nyt kyllä niin innoissani, että ehkä mä sen toisen pakettiavauksen tänään jo. Jos haluat sellaisen, droppaa imeistä tähän videoon, viimeistään nyt tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!